Älä on noin väsyneen näköinen. Tai oot sä vanha ja väsynyt jo? En mä vanha, mä oon vaan väsynyt. Onnea vaan. Ei vittu. Paljon onnea vaan. Minun pitää tehdä tällä. Paljon onnea Ville. Syö sitä. Onnea vaan. Kynttilän puolus ja toinen. Joo. Teepa, missä meillä on lusikat ja noi systeemit kaikki? Tää paha imagolle mullahan nyt. On kakkunaamaan suoraan. Hei, ja jotta ei ihan nämä kaikki systeemit unohtu, sä oot saanut hirveästi onnittelukirjeitä. Loistavaa. Noin, ole hyvä, ole hyvä. Kiitos vaan kaikille. Ole hyvä, siinä on tuo. Ja sitten on tämmönen oikein hieno paketti. Sekin vielä. On. Ja Tää sitten on tytöillä oli hirvittävää. tuolla kans joku yllätys vielä. Just yllätykset eivät niinku... Voi kiitos. Oi, ihan Mä olen niin kovin otettu nyt. Pitää perehtyä näihin paremmin sitten. Joo. Ja sitten hei, siellä oli vielä yhdet synttärionnitelijat löytyi sieltä. Tästä. Onneksi olkoon. Saanko halata? Totta kai saat halata. Pidä sitä ruusua hetki. Kiitos. Olen kovin otettu. Ja sama minulta. No tottakai. Onneksi olkoon. Kiitos. Tää on hellyttävää oikeesti. Tulee Eikö ole? tippaliissiin kohta. Se on Ihanaa. kaunis ruusu. Minuakin muistetaan. Ota sä se on sun ruusus kuitenkin. Joo. Juhlahumun keskellä pitäisi vähän tehdä hommiakin. Nyt on Kyllä, sinkku saatu valitettavasti. pihalle ja... Onko? Siis tämä näin, täällä näin, tämä. Onks kaupassa jo? Tämä näin. Joo, mä näin ton tänään ekaa Niin. kertaa. Mä en tiedä ainakin mitä. niinku Mä näin levyyhtiön valmiiksi koukkasia meidän tuotteeksi on selkämme saatu. takana. Joo, mutta on ihan loistavaa. Pääsee pikkuhiljaa eteenpäinkin. On ollut levyveitsissä. No niin. Hieno kappale. Ihanaa. Niin on ollut paljon keikkaa koko ajan sitten. Se on pieni viipale. Pieni slice. Niin, mun pitää ajatella näitä muotoja. Ja totta